Moi! Moro! Miten menee? Ihan hyvin. Oot vissiin opiskelemaan menossa? Joo. Puhtauspalvelualan opinnot oli mulle just se oikea valinta. Tosi paljon tykkää opiskella. Moi! Minä olen Kirsi Hemmilä Osaolta, puhtausalan opettaja. Puhtauspalvelualalla opiskelu on mielekästä ja mukavaa. Meillä Osaolla oppimisympäristö on rauhallinen ja turvallinen. Jokaiselle opiskelijalle tehdään henkilökohtainen osaamisen kehittämisen suunnitelma. Ammattia opiskellaan teoriassa ja käytännössä. Osa koulutuksesta on työpaikalla järjestettävää koulutusta. Työpaikalla opiskelija hankkii ja vahvistaa osaamistaan käytännön tehtävissä. Tämän työpaikan kanssa solmitaan koulutussopimus. Oma opettaja auttaa työpaikan hankinnassa ja sopimuksen tekemisessä. Opiskelijaa ei jätetä missään tilanteessa yksin. Opiskelijan hyvinvoinnista ja työturvallisuudesta huolehditaan kaiken aikaa. Okei, onpa kiva kuulla, että sä tykkäät opiskella alaa. Joo, se on niin mukava, kun pääsee tekemään erilaisia juttuja erilaisissa paikoissa. Ja samalla pidetään ympäristöstä huolta. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Olisi kiva kuulla siitä lisää. Puhtauspalvelualalla työskennellään hyvin monipuolisissa ympäristöissä. Kaikkiallahan pitää siivota. Puhtauspalvelualalta voi työllistyä oppilaitoksiin, päiväkoteihin, sairaaloihin, terveydenhuoltolaitoksiin, sosiaalihuoltolaitoksiin, koteihin, teollisuuslaitoksiin, liikennevälineisiin, kylpylöihin, hotelleihin, liikuntapaikkoihin. Puhtauspalvelualalla työtehtävät ovat monipuolisia. Siivoustyön ohessa tehdään ateria- ja vuodehuoltoa, aulapalvelua, tekstiilihuoltoa, tarvike- ja puhdistusainetilauksia. Puhdistusaineiden ja siivousvälineiden tuotekehittelyssä otetaan ympäristö huomioon. Siivouspyyhkeitä ja jätesäkkejä on valmistettu kierrätysmateriaaleista. Kemikaalien käyttö suomalaisessa siivouksessa vähenee koko ajan. Robotit ja koneet ovat apuna työssä ja keventävät työtä. Siivoustyö on työtä asiakkaan hyvinvoinnin puolesta. Puhdas ympäristö on terveellinen ympäristö. Tiedätkö mitä? Mäkin haluan tehdä arvokasta työtä ihmisten ja ympäristön hyväksi. Sit vaan hakemaan. Jep, kyllä mä haen. Kättä päälle. Osao. Kaikki on mahdollista.